Suomessa seksuaalikasvatusta toteutetaan jo päiväkoti-ikäisestä alkaen, ja kuitenkaan meillä ei ole olemassa lakia lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksesta. Monet vanhemmat ja huoltajat ovat huolissaan tästä nykytilanteesta. Me jaamme tämän huolen. Huoli lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksesta sai meidät laatimaan lakipaketin syksyllä 2023. Veimme valmiin lakialoitteen kansalaisaloitepalveluun nimellä Laki lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksesta. Lapsille ja nuorille on taattava kehitysrauha. Nyt tämä sama lakialoite on uudelleen vireillä kansalaisaloitepalvelussa 2025. Vielä muutamia vuosia sitten emme tulleet edes ajatelleeksi, että tällaista lakia lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksesta tarvittaisiin. Ajat ovat kuitenkin muuttuneet. Laatimamme lasten ja nuorten seksuaalikasvatuslain tarkoituksena on turvata lapsen ja nuoren kasvu, kehitys ja kehorauha sekä kehitystason mukainen itsemääräämisoikeus. Kansalaisaloite on valmis lakipaketti, jossa on 4 lukua ja 20 lakipykälää. Jokainen 4 luvusta sisältää selkeät lakipykälät, joihin voit käydä tutustumassa tarkemmin kansalaisaloitteen osoitteessa kansalaisaloite.fi ja aloitenumerolla 15196. Seuraavana joitakin poimintoja kansalaisaloitteesta. Yleiset säännökset. Lakia sovelletaan lasten ja nuorten seksuaalikasvatukseen ja se koskee alle 18-vuotiaita henkilöitä, jotka eivät ole juridisesti oikeustoimikelpoisia. Pienten lasten kohdalla tulisi käyttää nimitystä tunne- ja kehotietoisuuden kehittäminen mieluummin kuin seksuaalikasvatus. Näin sanoillakin suojellaan lasta liialliselta seksuaalisoinnilta. Seksuaalikasvatuksen tavoitteena on tukea, suojella ja rohkaista lasten ja nuorten seksuaalista kehitystä kulloisessakin kehitysvaiheessa. Tähän sisältyy lapsen ja nuoren oman kehonkuvan tukeminen. Seksuaalikasvatuksen lähtökohtana on lapsen ja nuoren näkökulma. Lapsen ja nuoren seksuaalisuus poikkeaa aikuisen seksuaalisuudesta, joten aikuisen kasvattajan täytyy erottaa aikuisiän kokemusten tuomat seksuaalisuuteen liittyvät merkitykset lasten ja nuorten kokemusmaailmasta. Lasten ja nuoren näkökulman hyväksyminen on aikuiselle kasvattajalle välttämätöntä. Identiteetti on ihmisen kokonaisvaltainen kokemus omasta itsestä. Seksuaalisuus ei määritä kaikkia identiteetin osa-alueita, mikä tulee huomioida seksuaalikasvatuksessa. Aikuisen kasvattajan on seksuaalikasvatuksessa kunnioitettava lapsen ja nuoren jo saavuttamaa identiteettiä. Lasten ja nuorten oikeudet, vastuuvapaus, kehorauha ja kasvurauha. Lasten ja nuorten oikeuksiin kuuluu aikuisten kasvattajien toteuttama seksuaalikasvatus lasten ja nuorten omista lähtökohdista käsin, kunnioittaen heidän kehitystasoaan. Lapsilta ja nuorilta ei saa vaatia seksuaalisia päätöksiä, joihin he eivät ole kehitystasonsa huomioon ottaen kykeneviä ja jotka koskevat heidän loppuelämäänsä, kuten sukupuolen valintaa kehityksen ollessa vielä kesken. Lapsille ja nuorille on taattava kasvurauha persoonallisuuden kehitykseen, mihin kuuluu myös oikeus biologiseen kehoon ja sen mukaiseen kehitykseen tyttönä tai poikana. Hänellä on myös oikeus identifoitua kehonsa mukaisesti tyttönä tai poikana. Aikuisen kasvattajan on hyväksyttävä lapsen ja nuoren biologinen sukupuoli ja annettava rauha hänen sukupuolensa mukaiseen yksilölliseen ja biologiseen kehitykseen, joten aikuinen kasvattaja
ei saa määritellä lapsen ja nuoren sukupuolta ja seksuaalisuutta hänen biologisen kehonsa vastaisesti hänen kehityksensä ollessa kesken. Seksuaalikasvattajan on tunnettava lapsen ja nuoren fyysiset ja psyykkiset kehitysvaiheet ja annettava hänelle hänen kehityksensä mukaisesti neutraalia tietoa puberteetti-iästä. Aikuisen kasvattajan tulee huomioida, että puberteetti-iällä on omat kehitykselliset tehtävänsä. Puberteetti-iän läpikäyminen rauhassa on ensiarvoisen tärkeää. Aikuisten seksuaalikasvattajien vastuut ja oikeudet lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksessa. Seksuaalikasvatuslaki vahvistaa vanhempien ja huoltajien oikeutta ensisijaiseen päätösvaltaan lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksesta. On tärkeää, että kodin sisäiset ja ulkopuoliset kasvattajatahot eivät ole ristiriidassa keskenään. Siksi kaikilla kodin ulkopuolisilla tahoilla, päiväkodeilla, kouluilla, oppilaitoksilla, harrastusyhteisöillä ja uskonnollisilla yhteisöillä on velvollisuus ilmoittaa vanhemmille ja huoltajille heidän lapsilleen ja nuorilleen järjestettävästä seksuaalikasvatuksesta ja sen asiasisällöstä. Kodin ulkopuolinen taho, kuten päiväkoti, koulu tai muu oppilaitos, ei saa ylittää lapsen vanhempien ja huoltajien oikeuksia, velvollisuuksia ja vastuuta lapsensa seksuaalikasvatuksesta. Seksuaalikasvatuslaki tähtää myös siihen, että seksuaalikasvatuksessa käytettävä materiaali on tieteellisesti pätevää, eettistä ja lapsen ja nuoren kehitystasoa vastaavaa. Materiaali ei saa olla ideologista tai poliittista ja sen tulee olla lasten ja nuorten vanhempien ja huoltajien hyväksymää. Materiaalin on oltava lapsen ja nuoren kehitystason mukaista ja hänen kokonaiskehitystään tukevaa. 3. luku sisältää myös lakipykälän 19 oikeus kieltäytyä ideologisesta seksuaalikasvatuksesta, kuten SETAn ja vastaavien tahojen opetukset. Lapsen ja nuoren itsemääräämisoikeus. Seksuaalikasvatuksen täytyy olla lapsen ja nuoren kehitystason mukaista ja siihen sisältyy ikätason mukainen itsemääräämisoikeus. Aikuisen itsemääräämisoikeus ei ole suoraan verrannollinen lapsen ja nuoren itsemääräämisoikeuteen. Vanhemmilla ja huoltajilla seksuaalikasvattajina on vastuu lapsen ja nuoren itsemääräämisoikeuden takaamisesta hänen henkistä, fysiologista ja sosiaalista kehitystasoaan vastaavalla tavalla. Lapsen ja nuoren tekemiin päätöksiin ei tule pyrkiä vaikuttamaan ideologisesti tai poliittisesti. Koko lakialoitteen löydät osoitteesta kansalaisaloite.fi aloitteen numero 15196. Lakiehdotus sisältää 4 lukua ja 20 lakipykälää. Lasten ja nuorten seksuaalikasvatus ry:n ensisijainen tavoite on viedä lakiehdotus eteenpäin. Aloitteen nimenkeräys jatkuu lokakuulle 2025 saakka. Ja meidän tavoitteena on saada se 50 000 allekirjoitusta, jotta tämä aloite menee suoraan eduskuntaan. Tarvitsemme lain turvaamat rajat lasten ja nuorten seksuaalikasvatukselle. Siksi tämä aloite 15196, eli laki lasten ja nuorten seksuaalikasvatuksesta, lapsille ja nuorille on taattava kehitysrauha 2025, on todella tärkeä. Meitä kaikkia tarvitaan, että tieto lakiehdotuksesta tavoittaisi mahdollisimman monet. Yhteistyöllä viemme tämän lakiehdotuksen eteenpäin ja käytäntöön. Kiitos.